se nimi on Jon Eloks ja tervetuloa uuteen videoon. Pari tämän videon aiheena on, että paprikat pannu tulossa keskiviikkona Suomeen. Joo. Näin on. Joo, Suomeen on tulossa toi paprikapannu keskiviikkona 10. päivä. Eli siinä on maanantai, tiistai, keskiviikko. Sitten kun on huomenna, niin siitä on niin tiistai ja keskiviikko. Ja sitten... Joo. Sitten, mikä nyt ohjain tippus niin mä tietysti. Joo, mä aloitan. Sitä kun paprikkapannu taas saapuu tänne. Odottelen kauheasti sitä päivää, kun paprikat pannu tulee. Mitä? En syö salattia. Voi syödä muutama tunnin päästä taas, kun mulla ei ole kauheasti nälkä. Kattokaa paprikapannun hyllyä. Ihan niinku tyhjä. Tää on ihan tyhjä. No, tää on ihan tyhjä, mutta tuossa kolmas on voi, mihin mun sormi näyttää. Tänään paprikapannu joku YouTube ja näkee mun videot, mitä mä olen tehnyt paprikapannun poissaolo aikana. Joo. Mut joo. Se on sitten moro. Tila. Nyt on toukokuu, niin tila.